niin, tervetuloa Hessun kahvilan Witbittiin. Tässä se on se legendaarinen neljännen sukupolven iPod, joka nyt on rikki. Ja tässä näkyy, kuinka se buuttailee itseänsä vaan jatkuvasti tuohon omenan logoon, eikä mene siitä eteenpäin. Eli se nyt yrittää käynnistää itse itseänsä, mutta valitettavasti ei lähde käyntiin. Tuohon omenan logoon asti pääsee ja on kokeillut ajaa tämän akun ihan tyhjäksi ja kytkeä sen jälkeen tähän USB-virtaan. Ja sen jälkeen se ei ilmesty tuohon työpöydälle, eikä se ilmesty myöskään tuonne iTunesiin tuossa Macissä. Eli se vaan jää tähän jauhamaan tällä lailla kätevästi, niin kuin tässä näkyy. Eli tästä syystä se ei myöskään näy tuolla käyttöjärjestelmässä, koska tämä levy ei koskaan pääse niin pitkälle käyntiin, että se olisi minkälainen äly tuolla systeemissä käynnistys. Se naksahtaa tuossa yhdessä kohdassa aina tuo levy sillä lailla, niin kun se toppaisi johonkin ja lukupää hyppää takaisin pois. Ja puuttaus lähtee uudestaan käyntiin, että tällainen tapaus valitettavasti taitaa olla sökähtänyt, mutta tässä vähän niin kuin demonstraatio siitä, miten tämä toimii, että jos joku tietää paremmin, mikä tässä auttaisi, niin pistäkäähän posti. Osoitteen tiedätte, tai tähän sitten keskustelu-threadiin, mihin ikinä tämä posti nyt tuleekaan.